Mäntymetsässä, merenrantakalliolla Raaseporin pohjanpitäjässä monikulttuurisuus kohtaa solidaarisen Suomen. Faces Festival celebrates, dances and sings. Detta års tema, solidaritet, solidaarisuus, solidarity, syns också i festivalens sänkta biljettpriser. Faces haluaa ottaa kantaa solidaarisen Suomen puolesta and create a society which takes care of everyone. Tar sitt ansvar för människan och miljön, myös ympäri maailman. Hei, mä oon Iida Umpikuja, turkulainen lauluntekijä. Teen sellaisia hassuja ja vähän surullisiakin tarinoita nuoren naisen elämästä ja enimmäkseen sydänsuruista ja sen sellaisista murheista. Facesikseen tuun esiintymään mun kahonisti Ilonan kanssa. Ja Facesikseltä mä odotan yleisöltä semmoista vastaanottavaisuutta. Ja ylipäätänsä koko festareilta odotan rentoa meininkiä, mukavia tansseja. Facesiksessä on se hyvä puoli, että siellä ihmiset vapautuu ja tanssii silloin kun haluaa ja kaikki saa olla siellä semmoisia kuin ne haluaa. Joten aion kyllä jäädä juhlimaan koko festivaalien ajaksi sinne. Ja toivottavasti tekin. Nähdään siis Pohjassa elokuun alussa. En kai sais pyytää sulta mitään, jos suutut ja lähdet, niin yksin tänne jään. Vain itselleni seuraa pitämään, eikä täällä ole ketään, jonka kanssa samalla lailla tanssiin heittäytyisi. Faces Festival on myös muutakin kuin musiikkia. Der dans, teater, poesi, bildkunst, bazaars. Ja tietenkin Facesissa käydään jälleen myös katusoiton Suomen mestaruuskilpailut. Faces Festival has also many workshops, and within festival there is an own festival for children, Small Faces. Faces Festival is easy to access. Helsingistä ja Turusta kulkevat junat tunnin verran Karjaalle. Varifrån är organiserad en direkt 10 minuters bussförbindelse till festivalområdet i Gumnäs. Faces on ollut tärkeä osa mun kesää monena vuonna. Facesilla on oma henki ja hieno tunnelma, jotenkin lämmin ja välittävä. Mä tykkään siitä, miten Facesissa kansalaisjärjestöt, käsityöläiset ja eri alojen taiteilijat on jotenkin somassa sekamelskassa ja synnyttää sellaisen omanlaisensa tapahtuman. Nyt mä oon mennyt ekan kerran Facesiin lapsen kanssa ja odotan innolla Small Faces ja lasten omaa festaria. Musta on hienoa, että Facesissa lapset otetaan huomioon ei pelkästään järjestelyissä, vaan myös tarjoamalla omakulttuuritoimintaa ja ohjelmaa. On tietysti paljon tapahtumia, minne voi mennä lapsen kanssa, mutta Faces on sellainen, mihin jotenkin erityisesti haluaa mennä lapsen kanssa. Gumnäs on turvallinen ja viihtyisä paikka. Se on luonnon keskellä, mutta kuitenkin helposti saavutettavissa. Tulkaa jotenkin meidän kanssa tanssimaan ja touhuumaan. Tavataan Facesissa. Tervetuloa! Välkommen! You're welcome to come and make this year's Faces Festival meidän kanssamme. Vi ses i Gumnäs and we will celebrate!